Joo, me päästiin äsken suurin piirtein sinne, että se on tullut auton ja mikin varteen. Niin, sit siihen meni hetken aikaa tässä tarinassa. Mutta ei se mitään, tuossa oli, tuossa oli kyllä semmoista, ja tähän pitää sanoa, niin kuin sanoin äsken sullekin, että tässä on sitten hauskaa, että kun tätä jälkeenpäin miettii, että mitkä asiat on ne, mitkä on yhdistänyt asioita toisiinsa, niin tämähän on tosi mielenkiintoinen tarina. Joo, siis Mä oon mä on itse, tää on, tää, on, tää on hyvä pointti, mä oon itse sitä monesti kanssa miettinyt, että miten joku asia on vaikuttanut siihen, että tässä kohdassa maailmaa on tässä kohdassa. Joo, siinä siihen voi olla todella omituisia asioita, niin. mitkä siihen on niin loppupeleissä johtanut. Niin, Venevahdin kanssa lohja. Nimenomaan, just, <coughs> just tämä, että mitenkä, mitenkä vene, kaveri, joka on venevahtina liittyy siihen, että si, olet niin tapahtumissa juontajana. Niin. Mutta, mutta, joo. Se, se tavallaan joo. <coughs> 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 sitten tota, nyt ehkä enemmänkin viime aikoina, mistä sut tunnetaan, niin on toi oma podi tietysti, mutta toi drifting juttu. Ja sitä kun on tuotu Suomeen sitten jossain vaiheessa, ja siellä puhuit minun siitä, että se oot ollut sieltä aika alusta asti niin näkemässä sitä, ja sulla on ihan järkyttävän pitkä muisti, <coughs> että se ei niin muista tuommoisia asioita, että 2009 vaikka tämä kuski teki siinä kohdassa näin ja näin, ja siinä tapahtui näin ja näin. Niin miten sinä olet sinne driftihommaan sitten loppupeleissä päätynyt? Siis tätä mä justiinsa, siis mä mietin joku, sä laitoit silloin näitä, että vähän, että mistä sä lähdet kysymään. Siis mähän on, niin kuin mä oon niin siellä omassa podcastissa sanonut, ja voin sanoa tässäkin ja tuun sanomaan maailman tappia sitten, että mun mielestä Suomessa on driftingi ajettu silleen, niin että sitä pitää mainita niin vuodesta 2008. Koska 2000, okei, Markushan se mulle jossain muun omassa podcastissa mainitsi sen, että, tota, että, se oli 2007 ajettiin yksi yksittäinen kisa syksyllä, mutta 2007 vuonna mä nyt en hirveästi radalla ollut, olenhan mä nyt kartalla, mutta silloin Extreme, Extremehän toi sitä driftingiä silloin, kun mä olin 2000, tehtiin yhteistyötä 2005-2006. Silloin oli Vieherkosken Kimmot ja Hyvösen Markot, ja oli Haverisen Markot ja Viitalan Mikot, ja on siellä ollut näitä, näitä vieläkin ajan, No Viitalan Mikkohan nyt ajaa edelleen, no. ja varmaan ajaa vielä sen jälkeen, kun driftingin loppui, niin Mikko Viitala vielä ajaa <tosilta> driftingiin. Mutta tota, sieltä asti niin sitä powerslidingia, ja millä kaikella kutsuttiin, niin siellähän on sitten ollut mukana, mutta niin se alkuperäinen kysymys, niin mä en nyt oikein, se varmaan oli, että jostain, siis siellä näissä Turun, Turun, Turun messuilla näyttelyssä, missä olin, niin siellähän nyt oli, oli niin kuin vastaheitolla osasta. Ja Hakala Krisse kaasu TV:tä teki silloin 2008 2009 Aa, joo, sekin en kai, että tämmöistä että on ollut olemassa. Niin siellähän se niin lähti. Tämähän on se, millä mä oon sinne mennyt. Krisse Mun mielestä pyytäjä, niin se oli jostain kautta varmaan vasta mä oon taas rääpinyt päätäni. Ja sitten tiedetty se, että mä olin siinä vaiheessa kumminkin jo spiikannut noita ja minkä sortin mies. Mähän menin 2008 Artukaisten FPDA, radalle.com FDO-yhdistelmä, heillä oli yhteinen sarja, mikä järjestettiin pääasiallisesti Radalle.comin tapahtumissa ja parissa muussa silloin 2008. Niin Krisse pyysi mua, että hän tekee sieltä koosteita kaasutevelle ja tehtiin, niin kun ne tuli YouTubeen ja sitten on tehty DVD, että ne on legendaariset. Joo. Niistä on itse asiassa puhuttu Kristen kanssa, niin katsotaan jossain vaiheessa, jos niitä tulee näille nuoremmalle kansalle näytille. Niin Krisse kysyi mua, että tuutsa sinne haastattelee varikolla et tuut niinku kuskeja, kuskien kuulumisia ja tehdään niin kuin semmoista niinku kisakoostetta, että hän kuvailee, mutta sitten niinku vetoja ja lajitteluja ja tälleen jälkeen, niin haastattu. Joo. että tulla, kuulostaa ihan hauska jutulta. No mä tulin sinne 2008 paikalle, no sit, sit jossain vaiheessa niinku rupesi niinku kisa, kisan kuviot alkamaan ja se oli, se oli vissiin sit kaksipäiväinen kisa. Niin mulla muun muassa Markus joskus sanoi, en, mun, mun, muistijälki pikkasen niinku, siinä meni pilalle, että en ollut ihan varma siitä. Mutta sitten ne jossain vaiheessa rupesi, niinku, että kuka sitä kisan selostaa? Pulkkisen Jorma, legendaarinen ruutu ysi, ruutu S, ääni. Mm. Mut Mutta Jorma ei niinku, Jorma enää siinä vaiheessa, ja siitäkin nyt on jo mu muutama vuosi sitten 2008 vuodesta, eli turpa niinku 15 vuotta tulee. Kyllä. Niin Jorma silloin sanoi, että hän ei oikein tästä tykkää, eikä hän, hän nyt enää jaksa opetella uutta lajia. Mikä monilla on driftingin kanssa, että se on kumminkin se on niin erilainen laji. Joo, kyllä. Niin kuin selostajan, kuuluttajan kannalta, että mm. mikä se on se juttu. Ni, no sit jossain vaiheessa joku tuli, että no tulisit sä Leiska tota, selostamaan, kuuluttamaan kissaa. Joo. Niin tähän menee sitten tähän tarinaan joku kymmenen minuuttia taaksepäin. Niin mä sanoin ihan suoraan, mä sanoin, että mun puolesta ihan ok. mutta kysykää Akin mielipide. Niin koska, joo, koska se oli tämä 2000... Tiedä neljä episodi Hämeenlinna joku liikuntaviraston jonkun oven takana oltiin. Ja, <hämmilani> <hämmilani> niin se nyt tietysti, se oli se poltettu silta, niin että, et onko kuinka raunioilla se silta, että pystyykö siitä <hämmilani> yli menemään. <hämmilani> menemään. Niin tota, sitten kysy, kysyivät ja se oli kuulemma ok ja mä menin sinne sitten niinku, tavallaan Kylmiltään itse. No siis mä sanon, että kun se oli mun mielestä ensimmäinen drifting-kisa. Mä menin siihen katsomaan ja vetämään sitä omalla tyylillään niin sitä showta. Ja tota, sinähän on silleen ollut niin kuin hauska. mä oon monellekin sanonut, että tota, et kun ne sanoivat, että niin et, se Suomen driftingin niin kuin virallinen ääni. Eh. Mä sanoin, että no, et, pakkohan se on tavallaan myöntää, koska mm. mä oon ollut mun mielestä se ensimmäinen, joka sitä on oikein selostanut paljon. Ekstremä silloin vielä järjesti, 2009, 2008 ja 2009 järjesti omaa sarjaa. Siellä nyt oli tikkasen Jora selostamassa. Mutta Jora hoiti siinä ohessa kaiken muun ja Jore lopetti sitten ne hommat. Niin eihän nyt enää sitten, ennen kuin Ville Kaukonen, sitten tuli vissiin 2012 tai 11 tai joskus hmm. tuli vähän aikaa ja sitten Ville siirtyi ajamaan. Joo. No sitten on nyt ollut sellaisia satunnaisia selostajia, kun mä en ole ollut paikan päällä. Mutta kyllähän mulla on aika vahva leima siihen. Sitä ennen Villehän on ollut myös, vaikkei se ole ollut selostamassa, niin se on ollut myös radan varressa huutamassa. Kyllä, siis sieltähän Ville on lähtenyt. on niin kuin... Sieltä minä sen niin kuin, en, en, voi sanoa, että tunnen, mutta tiedän. Ja se on ollut ihan hauska. Ja sitten kun tällä jossain vaiheessa rupesin kuuntelemaan tätä sinun podcastia, niin sitten tajusin, että me on kuullut tämän äänen joskus aikoja aikoja sitten, mutta ei jotenkin niin kuin osannut yhdistää, mutta sehän tulee sieltä, että se on ollut joskus jo aikoja sitten siellä. Joo, siis niin kuin, no nyt taas on valitettavaa niille, jotka YouTuben kautta tätä kuuntelevat, niin joutuvat myös katselemaan. <laughs> niin. Että tämä nuori, nuori podausta harrastava mies, niin tämähän on nyt ihan kaunista katsottavaa, mutta <laughs> mut, mut, mut mä oon enemmän, mä oon enemmän niin kuin ääni. Mm. Et, niin kuin jotkut kaveritkin on joskus niin spiikannutkin ja sanonut, että mies ja ääni. Et, tota, ei, mulla ei ole niin kuin, mä en ole ikinä löytänyt tarvetta, enkä ole kyllä viihtynytkään oikein kamera etupuolella. Joo. Mulla on ollut ihan ok, että mä oon ollut siellä omassa kopissa. Mä oon monesti sanonut, että mä voin vetää nämä palkintoja jatkin täältä, että ei mun tarvitse tulla sinne ihmisten sekaan, että mä näen kameran kautta tai jonkun ikkunan kautta, mitä siellä tapahtuu. Mä voisin piikkaa ne täältä ja sit kun on homma ohi, niin mä mikrofoni kiinni, pakkaan kamat ja Joo. käyn ehkä muutama kaveri moikkaamassa ja poistun paikalta. Joo, se on varmaan jos kun mm itsekin on varmaan jostain vuodesta 2006, 2007, 2008, ja Drifti on silloin ruvennut kiinnostaa, kun niitä on ollut niitä ekoja juttuja, niin muistaa sitten, että joka paikassa tai monessa paikassa tuli mieleen, että sama ääni, mutta mulla ei ole minkään sortin käsitystä, minkä näköinen tyyppi tätä tekee tätä hommaa. Niin, se on vähän semmoinen radioilluusio niin kuin vanhaan aikaan, kun radioissa, niin eihän, kun ei ollut nettisivuja oikein, mm. eikä ollut semmoista esittelyä. No okei, okay, mullakin meni silleen hyvin, että mä olin kaksi vuotta silloin suomi hommissa, niin ikinä musta ei kuvaa sinne sivuille saatu. Niin, että niin, on niin kuin tv :ssä. No niin, se on mun mielestä, mun, siis kun porukka on sanonut, että tekisikö mieli mennä takaisin radio. Mä sanoin, että no periaatteessa sieltä 2010-2012 vuosien siihen radioon mä voisin vielä mennä. Mutta kyllä mun mielestä tämä nykyradio on nyt mennyt ihan vihkoon jo. Sillä jollain tavalla. Ja sitten se, että pyöritetään niitä samoja ihmisiä, ne on kaikki telkkariohjelmassa, ne on radios. Joo. Radioihmiset on radioihmisiä, telkkariihmiset on telkkariihmisiä. Joo, ymmärrän mitä tarkoitat. Ja se, se on just näin, että siellä ne samat kyllä pyörii. Plus sitten se, että silloin kun mä olin radiossa, niin silloin oli normaali Suomi-popilla, mutta silloin oli eri omistaja, mä sen kahden vuoden aikana aika monta kertaa kysyin, että mistä mä puhun, niin Sä sanoin, että on sulle ongelmat tuntuu olevan, mistä se puhuta. Niin. Ei ollut, mulla ei ollut mitään tuottajaa. Mulla oli ne avaimet. Mä menin sinne studioon sisään viikonloppuna, panon napit päälle ja rupesin puhumaan. Nyt ei varmaan menisi ihan silleen. Eihän siellä ei mitään muuta radios tehdä kuin mainosteta sitä oman kanavan jotain telkkariohjelmaa. Tai oman kanava jotain festareita. Ai, et, anteeksi, nyt jos me ihmiset kuuntelette radioa, niin mä pilaan teidän illuusia, mutta kyllähän nykyradio on ihan kuraa. Joo, se on kyllä muuttunut ihan erilaiseksi, täytyy myöntää. Että se on ihan sitä, no totta kai se on kaupallinen radio, joo, mutta joo. rajansa kaikella. Eihän, niinku, aamuohjelmien jälkeen niinku voi oikein radio kuunnella. Siellä on vähän vapaammat, kun sieltä tuodaan se yleisö sisään. Joo, kyllä. Ja mä sanoin, että päiväohjelmat ja iltapäiväohjelmat, niin niillä aina lukee, että nyt pitää mainostaa tota meidän TV-ohjelmaa, mikä uusi jakso tulee yli huomenna. Mm. kun siellä on tosi jännää, kun joku jossain tosi tv niin liukastuu banaanikuoreen. <laughs> niin menkää nyt kaikki perkele katsomaan sitä. Niin. Se, se, niin, en mä tiedä, missä se, se pointti oli, mutta tämä no Kuitenkin, niin, että se on niin kuin se... tuskailtiin vaan vähän, että minkälaista nykyradio on. Niin, niin. Mutta hei, se, se että sitten kun sinne driftihommaa on lähtenyt ja sinne on ehkä, miten voisiko sanoa, että sinne on jäänyt juontamaan vai mm. miten sen voisi sanoa, mutta onko siinä nimenomaan siinä driftaamisessa joku juttu, mikä sinua kiehtoo, että se nyt oot siihen, niinku sun podcasti on mennyt koko ajan enemmän siihen suuntaan? Ja... No se, se, on siis niinku yleensäkin se, että niinku, ehkä puhuu tota, alku, alkujaan mä puhuin sitä kuuluttamisena, sitten kun tuli striimit ja ruvettiin enemmän näytöltä selostamaan ja tuli niin kommentaattori, niin mun mielestä se on siinä selostamista, koska silloin kun mulla ensimmäisen kerran, itse asiassa mennään nyt vähän sivu tähän mun kuuluttaja, juontaja, selostaja pointtiin, niin se, että kun ensimmäisen kerran, kun mulle sanottiin, että kun, silloinhan kun mä menen paikan päälle kuuluttamaan, että se kuuluu vaan siellä alueella, missä ihmiset on. Joo. ihmisten oma silmä ja oma, oma huomiokyky ja vieräiset kaverit ja kaikki, niin siinähän Sä et tarvi sitä itse kuulutusta niin paljon. Se ei haittaa ihan hirveästi, jos tulee pikkuhiljainen hetki. Joo, kyllä. Niin sä voit, Koska muualle, se, niin sä voit muualle ja sä mm. siitä vähän seuraat ja katsot ehkä kännykällä ja sulla varmaan kamera ja saatat ja... kuvaa ja tämmöistä. Mm. Niin se on, silloin, se on mun mielestä se on, se on selkeästi kuuluttamista. Joo. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun ensimmäisen kerran mulle sanottiin, että tämä sun ääniraita menee myös YouTuben kautta katsojille. Niin jos sä tuosta telkkarista tai kännykän näytö, tai mistä sä nyt ikinä katot jotain kisalähetystä, että sä istut ja keskityt siihen kisalähetykseen, mm. niin kuinka paljon häiritsee siinä kun tulee hiljainen hetki? No joo, nimenomaan, ja se kamera ei liiku, kun se kuvaa sitä tyhjää rataa. Niin, niin silloin pitää olla selostaja. Tai parhaimmassa silloin... tapauksessa se näet, että jengi lähtee katsomusta pois, ne menee sinne vessaan tai hakee safkaa tai muuta, niin mitä sinä ajattelet kotisohvalla, että mitä siinä tapahtuu, jos sinne ei kukaan sano mitään? Niin, jos ei kukaan sano, tai ennen kaikkea mä oon sitten kanssa ollut sitten näille ohjaajille sanonut, jotka grafiikkaa hoitaa. Joo. Köh. Pankaa heti sinne grafiikan ruutuun, että jos meillä on tietoa, että homma jatkuu 20 minuutin päästä, niin. laittakaa se kellonaika, koska jatkuu. Joku, Joo. joka tulee himassa, painaa YouTube päällä ja katsoo sitä tyhjää rataa. Kameraa mm. Kamera on paikallaan ja siellä yksi harja henkilö menee Kyllä. ja harjailee vähän, niin se onpa siisti. Joo, jos se, se kattoo sitä minuutin, niin se on pitkä hermonen. Se, niin, nimenomaan. Niin se justiinsa se, että sitten niin kuin selostamisessa niin pitää sit panostaa siihen, että ihan niin kuin ensimmäiset kerrat, kun mä oon niin kuullut hommiin mennyt, niin mä oon aina ottanut sen niin perusajatuksen ja yrittänyt näille mahdollisille uusillekin, tai sitten jos mulle tulee kommentaattoreita, tai sitten niinku ihmisten kanssa yleensä, kun puhutaan, niin mun mielestä kaikkein tärkein, niin mä oon aina itse miettinyt, että mitä mä haluaisin itse kuulla joo. siellä katsomassa ollessa, tai kotikatsomassa ollessa, tai missä tahansa, niin semmoisia tietoja, mitä ei välttämättä omalla silmällä näe. Kyllä, joo, joo. Et niinku kiihdytyskisaakin silloin, kun selosti, tai kuulutettiin, niin mm. no okei, okay, jossain vaiheessa tuli live mukaan. Mutta pointtihan oli se, että kerrotaan asioita, mitä ei ole. Ja siellä oli sitten taas se erikoisuus kiihdytyskisoissa. niillä on aina reisaradio ollut FHRL iän ajan kanssa. Joo. Niillä on radiotaajuus, joka toimii siinä parin kilometrin säteellä radasta. Eli varikoilla, tiimeillä on radiot soimassa. Kyllä, ne kuulee, ne kuulee mitä sen kuulutuksen sinne omaan pilttuunsa. Mutta hän ei näe, mitä tapahtuu. Mm. Siellä sitten taas annettiin se informaatio, että muistakaa aina kertoa sit pudotusvaiheessa, et kumpi jatkaa? Joo. Koska kiihdytyksessä niin, niin on taas sit... paljon, paljon eri nyansseja, että vaikka sä oot ensimmäisenä maalissa, niin sä et välttämättä voita. Me... jos sä <laughs> siis oot ottanut varaslähdön. Tai on sinne... aivan väärin, <laughs> jos se ei liity varaslähtöön. niin, niin, no, mutta se on, se on, on <laughs> sitten siitä, siitä Kyllä me saadaan... ei keskustella siitä sen. Ei, ei. Se on erikoinen. Se vaatii, se sitten taas niinku sellaista, että katso kuuluttajalta, niin vaatii Mut sitten. Mutta sehän että... on ihan hemmenti siisti sitten, että kun just vaikka henkilökunta on varikolle ja näin poispäin, niin niitä ei tarvi arpoa siellä, että mitä nyt tapahtuu. Niin, se, se, niinku, se mun mielestä pitää palvella sitä kuulia. Joo, kyllä semmosia, no tää itse asiassa nyt heti voi tähän jatkaa, niin mä saan kartingista tossa jokunen vuosi sitten, kun joskus tässä sitten, eihän mä on montaa vuotta kartingin, mm -hmm. mutta ehkä parhaimpia palautteet oli, niin katsastuksen immeinen tuli siinä sitten kisapäivän jälkeen, tuli, että sä ollut, sä oot ollut tänään täällä selostamassa. No joo, on ollut. Et, kiitos. Mä okei. että okei, no minkä takia? Et, kivahan se on aina kiitoksia saada, mutta mä oon halunnut perustelut. Mm -hmm. Niin se sanoi, että, niin, että kun hän tossa, se, hän on tuossa katsastuksessa, niin hän on niin kuin siinä ihan radan vieressä. Mutta hän keskittyy siihen, hänellä on ne hommat. Ei hän ehdi siinä radalle päin juuri ollenkaan mitään katsoa. Joo. Mutta kun hän oli siinä ja hän kuulee kumminkin hyvin nuo kuulutukset, niin hän oli kartalla koko ajan, mitä siellä tapahtuu. Joo. Mä olin silleen, että no eikö se nyt pitäisi olla itsestäänselvyys? Sanoin, no ei ole aikaisemmin ollut. <laughs> niin. Että hän on aika monta vuotta Ihan ollut uusi kokemus tässä. olikin sitten. Niin tota, mm. se justiinsa, että pitää palvella sitä maksavaa yleisöä. Joo. No Okei, okay, karttinkin se ei hirveästi ole maksava yleensä, kun siellä on vapaa sisäänpääsy näihin pikkukin. Mutta me, niin kuin driftingin hommissa niin palvellaan sitä, joka tulee sinne mahdollisesti ensimmäistä kertaa katsoa. Se pitää aina muistaa mun mielestä. Kans. Joo. Drifting on edelleen, vaikka se nyt on jo 15 vuotta Suomessa ajettu laji niin kuin munkin mittakaavalla. Mm. Se on edelleen ihmisille uusi laji, tai ainakin se on erilainen laji. Joo, siinä on jännä jonkun työkaverin kanssa tästä joskus jutellut, että ne sanoo, kun me joskus, me monesti vahtoa aina, että nämä driftin tapahtumat ja nämä ja nämä viikonloput, minun pitää päästä sinne ja ei ole vaihtoehtoja, vaan sinne pitää päästä. <coughs> niin. niin tota, ne on sitten, että hyö ei ymmärrä sitä lajia, että mitä siinä niin kuin, tapahtuu, että hyö ei ole siksi niin kuin, halunnut seurata sitä. Me, että, me ei joskus katsoa liveenä, koska se on pikkusen toista, kun katsoo niin, kuin, niin kuin, telkkarista, näin, YouTubesta mutta että sitten loppupeleissä, kun sä oot livenä siellä paikan päällä, niin ei sinua kiinnosta tippaakaan, että mikä se juttu on, vaan se, se on, se, on niin se visuaalinen <coughs> siinä. Kyllä. Ja, kyllä. Niin tällä meiningillä me oli, ja tämän takia me on itse mennyt alun perin katsoa, koska tehokkaat autot ajaa poikittain paljon savua, se on todella hienon näköistä ja se oli uutta juttua. En nyt varmaan kymmenen vuoteen, että mitä sinne tapahtuu oikeastaan niin tarkemmin. Niin, niin se, se on se mekkala, se tunnelma, se fiilis, se, semmoinen, että siinä on koko ajan silmiä edessä tapahtuu. Joo, jotain. mutta sitä voi katsoa tietämättä lajista. Niin, niin munkin mielestä, mutta sitten niin, ehkä tosi joku 15 minuuttia tai jotain sitten se kysyit, että miksi, miksi tohon laji. En mm. mä tiedä, sitten sit sitä tietysti tuli, ja sittenhän siinä nyt oli, kun rupesi tuntea paljon se kuskeja, ja <tuh> onhan siinä sitten taas silleen niinku itsellekin, helpompaahan tietysti jos selostaa jotain vaikka rallisprinttiä, kun ajaa vuorotella. Joo, kyllä. Mutta se on vähän semmoista bingoemanna hommaa. niin, totta, joo. sä kerrot, niitä numeroita. Kerrot, mitä tapahtuu. Tai rata SM on selostanut, kuuluttanut. ralli on joskus lähtö, lähtö tai niinku lähettämässä autoja, ottamassa niitä maaliin. Joo. Jumalattomat ylsää rallisprinttiä, sitten on speciali, se oli jotenkin niin kuin rallisprinttiä ja rallivälet, Rallikrossi on ollut selostamassa, se on taas hieno laji, sehän Joo. on näyttävä. Joo, Mutta se siellä on, on yleisö, Jokkisten on vielä ikinä käynyt selostamassa, mm. Ehkä se joskus tulee eteen, ei sitä tiedä. Aika paljon on kalenterissa merkintöjä, mutta tota, jos joku jokkisväestä näkee tarpeelliseksi, niin kyllä mut löytää. Vaikka nyt sitten pikku mainos, niin leiska.fi kautta. Sieltä voi käydä sieltä, laittaa vähän viestiä. Sieltä käsille. voi laittaa viestiä. Siellä ei nyt ole suoraan puhelinnumeroa mulle, mutta laittaa vaikka sieltä viestiä, niin mä kyllä palaan asiaan. Joo. <coughs> Et ka kaikki, niinku kiinnostaa. Oh, non, on, on, on. siis moottoripyöristä, mä en, niin kuin mä oon sen avoimesti sanonut noissa omissa podcasteissa, vaan tässäkin sanon, mä en niin kuin tykkää moottoripyöristä. Ja niistä mä en ymmärrä. Joo. Hevon pöläystä. Okei. Okay. silleen niin kuin, joo, kyllä mä tiedän hajabusaajia. Tiedän, tiedän niin kuin, että harriko on V2 ja joissain joo. muissakin on, mutta se on sitten taas semmoista, että en mä niin kuin, mun pitäisi opetella ihan kamalasti uutta joo. ja ennen kaikkea asiasta, mikä mua ei kiinnosta yhtään. Okay. Niin mulla on välillä tullut, niin jossain on kysytty tarjosta, että tarvittaisi johonkin, olikohan se RR vai Motocross vai johonkin kisaa mm. selastaja kautta kuuluttaja. Niin joku kaveri on vinkannut, niin mä oon vaan ihan Ettei. siististi vastannut. Mä sanoin, että en mä, en mä viitti itteeni tarjota, koska okei, okay, mä oon ollut kerran kuuluttamassa Brassi mm. Okei. Okay. Ja siitä mä ymmärrän kyllä vielä vähemmän kuin moottoripyöristä. Se, se, on, se on ihan varma. Se oli joku tämmöinen juniorikilpailu. Mutta Joo. se oli emänä entinen duunikaverini kysyä, että tuletko selostaa prassijujitsu. Mä sanoin, että nyt on niin hullun kuulonen ajatus, että totta kai mä tuun. <coughs> Joo, kuulostaa kyllä hauskalta. Mutta hei, siitähän päästäänkin tämmöiseen sivujuttuun, että siellähän tuota, oot selostaa hetkinen, kumpi se nyt oli, selostus vai kuulutus, mutta lentopallo. No se on kuulutus, joo. siitä mä en ymmärrä niin paljon, että mä voisin selastaa. Mä oon siis kenttäkuuluttajana, ja se on itse asiassa mun elämäni pisin työsuhde, niin kuin voidaan sanoa. Okei. Okay. Mut tää mun olisi pitänyt ehkä laskea, mutta muistaakseni se, oli 2011 syksy, kun mä aloitin sen. Joo. Mun Korson veto nousi lentopallon mestaruusliikaa, ja ne halusi showta sinne. Okei, ja siis ja ne, täältä ne, tulee. Ne, no, ne kysyi tätä, kato, se oli sitten ruudun urheiluporukan, Toni Flinkiltä kysyttiin, että olisiko jotain, no Toni oli kysynyt Aarolta, ja Aaro oli tämä, jonka kanssa mä silla, siihen aikaan selostin FHRan kiihdytyskisoja. Okei. No Aaro asuu Riihimäällä, ja Aaro, on kumminkin niinku koulutukseltaan koulun ope, niinku peruskoulun opettaja, ja hyvin semmoinen paljon virallisempi, ja mä oon nyt sitten taas tämmöinen, tämmöinen. Hmm. Ja Aara sanoi, että ei tämä ole kyllä ju mun juttu, mutta tämä on leiska sun juttu. Että mä kysyn ne numerot ja mä soitin sitten sen, sen, aikaiselle tiedotustiimi immeiselle. Mä sanoin, että, että Flinki kautta pikku, pikku, väliportainen kautta tuli mun puhelinnumero tai mulle, mulle tietoa ja sun puhelinnumero. Oletko se lentopallo ikinä ollut kattomassa? Mä sanoin, että ei, joskus No ei se haittaa, että showta pitäisi saada aikaan. Mä sanoin, että se onnistuu. <laughs> no tuu, tuu, kauden ensimmäinen peli katsomaan, että, miten, että meillä on tässä tämmöinen, joka pitchvolleytäköhän se sitten niin kuin, tätä rantalentisommaa. niinku niin kuuluttaa paljon, että on niin kuin kovan luokan tekijä siinä, niin tuu vähän kuuntelee mitä se tekee No mä menin Korsoon ensimmäiseen peliin No siellä ei mikki toiminut oikein kunnolla, siellä oli joku tämmöinen kravattimikki siis Ääni ei kuulunut oikeastaan yhtään, mä yritin sitten tsemppaamaan, mutta mä kyllä kuule yhtään mitään Mä oon aika sama, ei mua paljon jännitä <laughs> että, Rima ei oo kovin korkealla Niin, että ei tässä mitään, että lähdetään tekemään omaa showta Joo Ja on, on, on ja sitä, on sitä on aika sit monta menetty. vuotta tehty Joo onko siinä sitten ehkä vähän se, että mm, jos verrataan nyt vaikka se, että jos sinun on pyydetty moottoripyörätapahtuma, kun siinä on paljon enemmän sitä teknistä juttua, kun lentopallossa nyt se väline, millä sitä harrastetaan, niin siinä nyt ei ihan hirveästi siinä pallossa on Ei, niin kun siis pääpointtihan on mulla se, että mä kerron, miten peli etenee, tai se, että kumpi saa pisteen tai tämän. No senhän ihmiset yleensä näkee. Yleisesti ottaa mun rooli on se, että mä luon sinne tunnelmaa. Kyllä, joo, joo. Et eihän mä, niin kuin mä oon sanonut, että en mä edelleenkään laji ymmärrä. Kyllä se väli nyt jo porukka rupeaa sanoa, että kyllä se nyt jo pikkuhiljaa vähän ymmärrä tätä täällä selitä. Mutta mä, mä niin kuin tyk, tavallaan monessa hommassakin sanon sen, että en mä niin kuin Haluan itseäni niin nostaa jalustalle, että mä ymmärtäisin. Kyllä mä varmaan driftingistä pystyisi enemmän ottaa asiantuntija rooliin, mutta mun mielestä mä otan enemmän siinä asiantuntijan Mä oon se tunne, niin kuin sen itse joo. tapahtuman. Ja sitten se kommentaattorisi vieressä kertoo sen, että mitä siinä tapahtui, että menikö se liian aikaisin jarrulle tai menikö se liia, li, liian, aikaisin kaasulle tai miksi tämä tapahtui näin tai mikä johti siihen, että ei päässyt tarpeeksi lähelle klippiä, että oliko se liian vähän vauhtia vai mikä näin, niin se on sitten sen joka on itse sitä tehnyt, niin sen kuulijankin on helpompi uskoa se, että vähän sama homma, että jos mä nyt lähtisin lentopalloa selostaa, mm. niin mä haluaisin viereen siihen lentopalloa pelaneen ihmisen kommentaa. Joo, pelan. kyllä. Niin mähän nyt, sen, nyt mä oon jo oppinut sen, että kumpi on kakkospaikkaa, ja kumpi on nelospaikka Joo. lentopallossa. <laughs> niin, kyllä. Että toinen on verkon toisen reunalla ja toinen on toisen reunalla. Mutta auttaako se ehkä jopa tekemään sen helpommin sen shown, kun siitä ei ymmärrä niin paljon? Se oli heillä hakusessakin. Okei, okay, joo. Ne, ne nimenomaan Korson veto halusivat sanoa, että ei me haluta tänne mitään lajiniiloa. Niin kyllä. Että me se halutaan tänne souta. niin edelleen mä käytän termiä takalaiton, joo. kun lyödään pitkäksi pallo. Joo, no, ei, ei mulla ole mitään käsitystä, niin, onko mun, se oikein vai väärin. Ei, mutta no, se, on, se, on, se on pesäpallotermi. Okei, okay, joo. <laughs> joo, mutta no, mun mielestä se toimii sinne ihan. Niin, hyvin. kyllä, kyllä. Joo. Joo. Ja välillä menee syöttö ja passi sekaisin. Syöttö on se, kun laitetaan pallo sieltä niin liikkeelle. Ja passi on se, kun passari pelaa palloa sit sille, joka hyökkää. Joo. Mut väli, mutta no, ei se niin Ja sekin oli niin kuin sieltä tuli joskus palautus, se oli hyvin, se oli yksi selost, ei selostaa, kun siis tuomari. Se, tuli, se oli jonkun kauden lopulla, tästäkin on varmaan viisi vuotta. Se tuli, että älä, että et mä haluaisin antaa sulle vähän palautetta. Mä et, joo, että älä nyt ylipistyt tästä. Mä sanoin, ei mun nyt silleen ole tapana. Se sanoi, että et hän on kiertänyt kaikki lentopallon mestaruusliikapaikkakunnat läpi. Joo. Hän on kuullut kaikki kuuluttajat. Niin se sanoi, että teitä on kaksi, jotka selkeästi erottuu joukossa hyvässä. Oot sinä ja oot valepan kuuluttaja. Ja te olette ihan ylivertaisia. No sanoin, että okei, kiitos. Se sanoi, että hän ei pysty teitä laittaa laittamaan paremmin järjestössä, koska te olette niin erilaisia. Joo, niin oma hän... tyyli. hyvä. Mä, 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 mä... mä, en ole, vieläkään saanut aikaiseksi käytyä Valepan pelissä. Et mä kävisin kuuntelemaan. Ihan en, en sillä, että mä menisin vaan siis niin se fiilistelee sitä, että millainen hän ei on. Ei, Koska hän on kuulemma hyvä. Mutta hän on kuulemma sitten taas just semmoinen, että hänellä on kaikkien tilastot ja tietää, missä ne on juniorina pelannut ja monta kautta ja monta, monta piste, mitkä on mun mielestä taas, ne on niinku vielä enemmän sen selostajan Joo. juttu, mutta se osaa tehdä siitä omalla tavallaan show. No se on sen porukan sama, kuin sinä olet sitten driftissä. Koska no su joo, sulla joo. on aika pitkä, <laughs> mitä välillä mietin, se on niin käsittämätöntä, miten voi olla. Ja... Joo, ja no mulla itse asiassa sanoi että silloin, se oli otteluvalvoja jo heti ensimmäisessä kausissa se sanoi, että muista Leiska, että sä oot kuuluttaja, sä et ole selostaja. Mm. Silloin mulla on jo opetettu näitä, että nämä on eri asioita. Joo. Ja sehän on hyvä pointti. Mm -hmm. Mä, mä olen tunnelmasin, ja lentopallossa on ihanat säännöt kuuluttajalle. Mulla on kaksi asiaa kielletty. Vastustajalle ei saa kuittailla, eikä tuomareiden tuomioita saa, ku, niin kuin, niitä ei saa kritisoida. Joo. Siinä Kaikki muun on sallittu. Mä oon lätkää kuuluttanut. Siellä, on, siellä et saa ääntäs korottaa, niinku fiilistellä, kun tulee maali. Se pitää lukea kuin bingoimäntä. Ai, eikä, ei. <laughs> Ihan hirveetä. Sitäkin mä oon joku sen vuoden tehnyt, mutta en oo nyt vuosia tehnyt, mutta ei oo kyllä yhtään ikäväkään. Okei. Okay. Joo, en tiennytkään tätä. Niin lentopallossa on kaikki sallittu. Siinä vaiheessa, kun pallo liikkuu, niin silloin saa puhua. Ja Joo. vastustajille ei saa veetuilla. Niin, kyllä. Ja tuomaretta tuomiot ei saa niin kuin, kritisoida. <laughs> Joo. Mutta siinä on vähän sama se selostaja juontaja juttu. Me tehtiin Jyrki, Jyrkin kanssa tota, se Time Attack. Oli hyvä. Live niin tota, mulla oli niinku todella, kun me just sanoin, niinku ymmärrä oikeasti niistä vehkeistä, että kyllä me ei voi sujuvasti kommentoi, näyttääkö ne hyvältä vai ei. Ja Jyrki vaan, että ei haittaa, kun se on nimenomaan, että hän tietää kyllä sitten niistä. Ja paljon. Joo, ja niin kuin sitä, sitä, dataa tuli ja unohdettiin vähän niinku sitä kisaakin katsoa. Ja sitten kun mehän kova kyselee, jos joku, mulla on vieressä joku, joka tietää asiasta, mistä minä haluaisin tietää, niin kyllä mulla kysymyksiä on paljon. Oo, oh, sama homma. Joo, <laughs> niin kyllä sitä niin juttu sai. Se oli minusta mukava tehdä ja nyt, nyt minä niin vasta nyt tajusin sen, kun sinä selitit tämän asian näin auki, että minkä takia se oli itselle varmaan miellyttävä tilanne ja se on ollut sulla sama juttu. Joo, mä tykkäsin kuunnella sitä teidän hommaa. Mä katoin. Mä Mähän kävin kommentoimaskin teille jotain. Joo, niin olikin muuten. Se, just spekuloitte, sä itse asiassa hyvin se just sanoit, että, ääni on varmaan monille tuttu tästä leiskasta, kun mulla oli se siellä YouTubessakin sama leiska fi päätin, mitä mä nyt joka paikka on. Jotta? En mä tiedä, en mä nyt, onko se millään lailla brändäämistä, mutta leiskafiku laittaa mihin tahansa, leiska.fi nettisivu tai insta, TikTok, tonne leiska.fi, niin kyllä se yleensä meikäläisen karvanen naama sieltä tulee eteen. Hei, tästä, miten pitkään sinä tehnyt, yrittänyt tehdä tätä niinku, brändiksi, tätä Leiska.fi-juttua? Vuoden. Joo. <coughs> mietin tätä, että jo, on, onko se niin kuin tullut vasta lähiaikoina ja se on tullut tekemään tätä niinku, enemmän. Sinä, sinä päivänä, kun podcasti käytännössä alkoi, nettisivut aukesi hetkeä aikaisemmin. Mä oon 2005 vai 2006, koska vapautui Suomen fi päätteiset domainit. Ei, ei, kyllä voi tietää. Aivan, niin. <laughs> eli <pitkäaikaisin. laughs> niin, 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 silloin mä oon varannut sen domaani. Okay. Mulla on leiska.fi domaani ollut ja on muuten ollut aika monta ihmistä ollut aloittamassa tekemään mulle nettisivuja. Oh, joo. Nyt, nyt on pakko heittää saudautti viisas, jyrkimä, että joo. hän pyyhkäsi ne sitten sit muutamassa viikossa. Teki mulle logot, leiska logon, teki liikennepodiisille eli mun podcastille logon ja teki mulle nettisivut. Joo. Lähit se itse tietoisesti, tai oliko se sun idea lähteä tekemään sitä brändiksi? ei siis, en, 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 mä, en mä sanota, no ehkä tuo vuosikin on vielä, sanotaan, että toikin on muuten yläkantti. Mä, siis mulla vaan on ollut silleen, että kun mä oon joka paikkaan, kun mä oon rekisteröinyt, mä oon mennyt vaikka Insta, mm -hmm. että en mä välttämättä sinne ikinä mitään tee, enkä välttämättä teekään ikinä. Niin on ottanut aina se leiskafi. Joo. Ollut tyhjä. Niin se on ollut tyhjä. Ei, se, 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 on niin kuin, Joo. Sitten jossain vaiheessa mä olin TikTokki. Mä tämähän on ihan sontaa. Tämähän on kuin rakanokkien juttu. <laughs> ja leiskafi. Mulla on Snapchatissakin leiskafi. Ai sielläkin. Joo, en ole e yhtään mun mielestä. Mä en oikein ymmärrä. Se Snapchat ei ole auennut. TikTokin mä oon nyt niinku käsittänyt. Se, se on vaan, se niinku voi hyvin mun mielestä. Se on jännä, miten se toimii ja se... Sillä voi saada ihan järkyttävän ison niin kun, siis, huomion sehän teet sen oikein. Sähän olla jo melkein vanha Facebook. Eihän siellä yhtään nuorisoina, enää. Mä, mä on vähän se Facebook. Mä selaan sitä niin. paljon. Sieltä näkee kaverien kuulumiset, koska mun kaverit on tämmösiä vanhoja käyriä kuin minä. <lopuksi> <lopuksi> <Jo>. <lopuksi> Mut jo, siis... Ehkä me seuraa sitten vanhempia sieltä. <lopuksi> niin, on alle kaksikymppisiä ei hirveästi varmaan Facebookissa. Ei, ei oo, joo. Että kyllähän ne sitten on jossain muualla. Niin. Joo, kyllä se varmaan on enemmänkin. Ja joku Instahan alkaa olla vähän ehkä kuoleva ei nyt välttämättä kuoleva, mutta vähenevään päin. Ja kyllä se varmaan menee enemmän sinne, kun se nyt on vähän niin kuin kuvasovellus. Joo, siis kyllähän Insta on ja sehän on nyt Insta ja varmaan vissi enemmän, ainakin Markuskin oli mun mielestä Smartel, jos sitä mieltä, että se on vielä enemmän jo vähän niin kuin taipunut jopa niin kuin, niin kuin videosovellukseksi. Joo, Et ne, ne niin yrittää pikku... kääntää sitä real sen takia. Real say, real say, real say. se menee sen TikTokin takia, ja YouTubessahan on nyt shortsit, missä on sama pointti. Joo, joo. Niin, tota, niin se, haluan... se, kääntyy sinne suuntaan kanssa. Et, tota, no, mulle kans, no, Markushan mulle sitä sanoi, ja siis olenhan niin miettinyt, että koska mm. tykkään puhua, on havainnut, podcasti on ruvettu kuuntelemaan, niin kyllähän mä niinku haluaisin tehdä tätä hommaa työkseni. Kyllä sitä, niin sitä kuorma-autoa ja pakettiautoa ja henkilöautoa ja rekkaakin jonkun verran, niin on kyllä ajettu ihan niin paljon, että mä voisin vaikka, sit vaikka ajella niitä ihmisten luo tekee niitä jaksoja, etten välttämättä ottaisi puhelimen kautta. Joo, ja tekis vaikka useamman vuoden jakson viikossa, jotta se saisi brändättyä. Kyllä se niin kuin siis vähän nyt parhaimmillaan, kun ollaan oltu Suomen kuunnelumpia listalla, niin siellä on kuusi. Niin. Spotify-mittarilla. Siellä on kaksi Joe Roganin jaksoa, kaksi es- Esko Seppäsen jaksoa ja 23 minuuttia ollut mun edellä. Joo. Niin ne on kumminkin semmosia kaikki kolme, mitä pystyy katsoa ylöspäin. Ja sitten kun siinä alapuolella on semmosia, että siellä on Yle tai Podplayta tai Suplaa tai joku tämmöinen on niinku taustalla, Mm. niin siellä on se tuotantotiimi on vähän isompi kuin niin, Leina se, on se artsi to oma joo, juttu. se on vähän to toisenlainen kuin sun oma konttori tossa. Ja mm. onhan se yleensäkin, jos sen amerikkalaisen kaljupään, mikä tekee sitä puheohjelmaa aika isosti, mm. niin jos samalle listalle päädyt, niin se on jotain. Niin. Mutta sitä, minä halusinkin tätä kysyä, että haluisitko tehdä pelkästään tätä työksessä, ja onko se nimenomaan se brändin niin sanotusti aloittaminen, sen tekeminen niin kuin yksi steppi siihen, että... Niin, siis haluaisin. Siis se, on, se, on, se on ihan sataprosenttinen fakta, että haluaisin tehdä pelkästään podcastia ja sitten noita selostushommia. Mutta nehän tukis toinen toisiaan. Koska esimerkiksi nyt tulevana, tulevana kesänä selostan FPDA-järjestelmän FDA-sarjan kaikki kisat ja selostan Drifting SM nyt loppujen lopuksi, nyt kun tuli kalenterimuutos, kun tätä nauhoitetaan, niin just muutama päivä sitten tuli tieto, että on vaan neljä osakilpailua. Joo. Selostan kaikki osakilpailut. No on luvannut molemmille sarjoille, että teen myös ennen kisoja ennakot ja kisojen jälkeen koosteet. Niin kyllähän tuossa nyt on liikennepodisi kuulijoille sitten, niin jos ette tykkää Drifting-jaksoista, niin kesällä sitten niin, muuta. mä oon saanut sit sitä brandattua niin isoksi, että mä voin tehdä viikolle kaksi jaksoa, ja se toinen jakso on jotain muuta kuin drifting. Joo, kyllä, nimenomaan. Koska edelleen liikenteestä on kiva puhua, Jussin kanssa on kiva puhua liikenteestä, mm. Jussi on suplikkimies, mulle tulee palautetta, että saisi olla enemmän liikennejaksoi, mutta sitten taas faktat viime kesänä, kun mä ajateltiin, että mä teen, tehdään nyt ennakko, että tykätäänkö siitä, hmm. tai tehtiin niinku kauden ennakko muumin kanssa. No sitähän kuunneltiin hyvin. Sitten mä olet, no tehdään ensimmäisestä kisasta semmoinen kooste, että en mä tiedä, onko siitä kukaan kiinnostunut. No numerot kertoo, että on. Joo. Niin silloin se on niin kuin tehdään sitä, mitä porukka haluaa. Ei, ei mulla ei ole mitään ongelmaa puhua driftingistä. Joo. Joo, ja tuosta liikenteestä puhuminen. Mullakin olisi pari juttua kerrottavana, kun ajoin tänne kirkkonummelta ja oli satanut viisi senttiä lunta. <sirly> tota, tiedät varmaan, että kun tuota kehää, kehää, tulee, niin siitä voisi kertoa jotain. Kyllä, kyllä. mä, sä tuut joku kerta sitten liikennepodisiin vieraan. <coughs> <coughs> Otetaan sellainen liikennehenkinen jakso <tos> <tos> kanssa. Joo, joo, minä ajan keskustan kautta tänne, niin saa jotain jutun juontaa. <coughs> siitä. Jo. Käyt vähän aikaa ajalle kehäteitä eestöä, ja katsot, miten ne ihmiset jarruttelee niin pelkän pöntöön. Joo, joo, yleensä Instastoreen me laitan, että minä olen monesti miettinyt, että minä haluaisin muuttaa Etelä-Suomeen, koska siellä olisi paljon asioita ja paljon työpaikkoja. Ja aina kun me on tuossa kehätiellä, niin minä sanon äänen, että en halua muuttaa tänne. Joo, mä haluaisin muuttaa pois täältä. Mutta niin kuin sä huomasit tänne meidän se kun tulit, niin mm. minähän mähän asun niin kuin virallisesti pääkaupunkiseudulla. Joo, mutta ei tää ole. Ei, ei. Minä asun, niin kuin, minä asun sen sisäpuolella. Mä sanoin, että siitä ei nyt virallisesti puhuta, mutta onhan Hanko, hanko hyvinkään porvootia niin onhan se niinku kehäviton. Se, että kun tulee tuolle lähimmälle tielle, niin siinä on semmoinen varoituskyltti, että hevoskyytejä vai mitä siinä Kyllä, on? Kyllä, niin tässä on, on hevos meidän tien varrella. Ja se nyt et nähnyt, kun oli tullut se viisi senttiä lunta, mutta se on hiakkatia. Joo, tota. Quattro suti siihen malliin ja tunnustelin, että on luultavasti hiekkatie. Joo, kyllä, kyllä. Se on yleisesti ottaen ihan hyvä kuntona, mutta jo asun varrella, joo, asun hiekkateen varrella, metän keskellä tai peltojen reunalla tai miten tämän muotoilee, mutta tota, mä taas haluaisin muuttaa tai haluttaisi muuttaa täältä pois. Okay. Mun, mun, jututhan se ei ole niin se ongelma, mutta paremmalla puolisko on ihan semmoinen niin fiksu työpaikka täällä päin. Niin joo. Se olisi, niin se, että mulla, on ihan sama, että eihän mulla tällä hetkellä ole taas mitään duunia. Niin. Josta päästäänkin nyt sitten siihen, että kun se puhuit tästä podista, niin ja tota, se on nyt yksi syy totta kai, minkä takia oot täällä. Mutta tota, mistä ihmeestä se sait sen idea, että ruvetaan tekemään sitä? No siis sehän, sehän oli silloin se, radionhan Mä päädyin itse asiassa meidän yhteisen tuttavan Jyrki Revon kautta. Okei. Sitähän ei tässä käyty ehkä tässä tarinassa. Pitääkö mennä vähän taaksepäin kronologisesti perään? Mennä, yritetään mennä nopeasti. No jo, just kelloon, niin joo, just vilkasin kelloa, niin ajattelin, että kokeillaan. Niin jyrki, Jyrkin äh, paremman puoliskon tunnet Suvin. Hmm. Suvin, onko se niin kuin lapsuuden kaveri vai onko se nyt niin ne on ollut perhepäivä äh, perhepäivähoidossa ristiin Suvi ja Nanna, Nanna, ja Suvi. Nanna oli kysynyt Jyrkiä sitten, että tulisit sä tekemään, olisi tämmöinen pikku promojuttu radioon pitäisi tehdä Valjo Viilis promojuttu. Okei. Nannalle oli semmoinen projekti annettu radiosta. Ja... Sitten Jyrki oli, että hänellä on vähän kiirettä. Silloin hän asuu vielä täällä päin, ollut siis vuosi 2010. Mm -hmm. Jyrki sanoi, että ota Leiska. Leiska haluaisi radiotöihin. Me ollaan puhuttu siis, kun paljon Jyrkin kanssa puhuttu, niin puhuttu myös siitä, että, että haluaisi radio. Joo. Joo. No sitten sit Nannan kanssa Soitettiin puhelimella, morjas, morjas, mikä juttu. Joo, mulla olisi tämmöinen valioviilis, että pitäisi kehitellä jotain semmoisia, niin että mitä voisi tehdä valioviiliksestä, jotain muuta. Ja Jyrkin kanssa sitten, kun Jyrkihän on sitten taas masterchefi. Joo, kyllä. Tai ellei jopa topchefi. No Mutta on, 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 niin kuin kova luokan no, On, on Joo. Joo, oikein ikävä, kun ei ole päässyt vähän pitkiin aikoihin Jyrkin, Jyrkin ruokapöytiä ääreen, mutta pitää ehkä korjata tuo tilanne, Joo. tulla vaikka sinne päin. tulee. Tule. Ja mennään Jyrkille syömään ja nauhoitetaan liikennepodissa sun kanssa. Joo. Ja Jyrkin kanssa sitten joku on vaikka oma jakso. Mutta kata, niin Jyrki antoi vähän niin reseptiajatusta. No me nähtiin Annan sitten. Se oli silloin siihen aikaan jättiä, joko Tammist, City Marketia. nähtiin siinä pihassa. Nanna moikka. Nanna, moi. Mä olet, leiska, moi. Sitten sanoit, sopiks, että tähän? Et me nauhuri päälle tähän. Että me voitaisiin ensimmäisen, ensimmäisen, jakson materiaali nauhoittaa tässä, kun me ollaan kaupassa. Mutta asia selvä. Eli ensi tapaamisella nauhuri päällä. Joo. Vähän niin kuin meilläkin. Me ollaan puhuttu puhelimessa, mutta nyt löytiin nauhurit ja kameratkin päälle. Kyllä, joo, kaikki kerralla. Niin tota, nauhoitettiin siitä. Sitten me tehtiin Nanan luona semmoisia pikkujaksoja. Ne oli kato jotain viiden vajaa kymmenen minuutin klippejä. Me tehtiin niitä kymmenen jaksoa. Me tehtiin se ensimmäinen jakso, oli tämä, kun me käytiin kaupassa. Sitten me tehtiin kahdeksan erilaista reseptiä ja viimeisessä jaksossa me käsiteltiin se, että mimmosta kaikkea me tultiin tehtiin. Okay. No, Tämä oli ihan siisti. Nanna ammattieditoijana, se oli käynyt jostain Helsingin rautatieasemalta hakee meluun, niin me oltiin mukamassa yksi kerta tekee rautatieasemalla jotain piirtää, ja, ja pyydet. Siis se on, mulla, on, mulla on, ne tallen, ne on, ne on, tosi makeit niin settejä, kun ammattiimmeen kanssa tekee. Hmm. No, sitten mä annan että, kysymme, että no, mitä ne tykkäsivät radiossa siitä? No, kyllä ne se ihan, ihan ok, että et, oli, oli tyytyväisiä ja valion porukka oli tyytyväisiä viilispromoja. Sitten Nanna sanoi, että no tuu joku viikonloppu käymään, että hän tekee viikonloppulähetystä täällä. Tuu käymään radiolla. mm -hmm. Että katsoa, miten tätä tehdään. Joo. Mutta totta kai mä tuun. sitten mä menin siihen ja mä kattelin ja siellä on nappulat ja nippulat ja luurit ja systeemit. Ja Nanna laittaa musiikki soimaan ja jatketaan. Sitten sanoi, että no niin, istu alas. Mä oot, miksi? Laita luurit korville. Mä oot, mikä juttu? No seuraavan biisin jälkeen ne ruvetaan juttelemaan. <laughs> ja mä oot, ai jaa, Mä no ei kai, siinä mitään. Ja äkkiä kännykällä Facebookin kavereille viesti, että mä oon Suomi seuraava biisin jälkeen. No me juteltiin sitten sit viimeinen kaksi tuntia varmaan, kato, kun Annalla oli sitä jotain viikonloppulähetystä. Joo. Juteltiin siinä, tehtiin radio. Sitten mä kysyin, että oli paha siisti. se oli kyllä, meillä meni aika hyvin ja hyvi. hyvin. Joo. Ja taas kun Anna kanssa oltiin se taas oli nauhuri päällä. Me ollaan joka kerta oli ollut nauhuri päällä. Aha. Ja tota, no sitten kysyin radiolta, että kuuntelitteko te lähetystä yhtään, että tuossa oli tommonen, että se olisi kyllä ehkä kiinnostunut tulemaan. Mm. No ne saa radiolla, että ei me valitettavasti, kyllä niin kuin budjetti ei riitä, mutta oli kyllä hyvä kuulostaa, että jos haluat tulla, niin saat tulla niin kuin työharjoittelu okay. tyylisesti. Että Nannan kanssa voitte tehdä, ja katsotaan, jos se siitä johtaa johonkin. Joo. No tarjous pöydällä. Suomen siinä vaiheessa toisiksi suuri kaupallinen radio. Suoraa luurit korville. Joo. <laughs> Et saa palkkaa. Mm. Mut Mutta kyllähän mä nyt sitten näin tän, että jossain on ne talkoot, mihin kannattaa osallistua. Joo, no tämä on just tää. Ja oikeasti radioalan Se oppi, mm. joka opetti. Nanna toimitti mulle materiaali, että miten radio-ohjelman rakenne pitää tehdä. No toisaalta sit mulla on mennyt myös illuusia siitä radiohommasta, ehkä mä vähän sitä pilasin nyt katselijoita, kuulijoitakin tätä, että millainen se radio-ohjelman illuusio on. Mutta just se, että niinku, no sit me tehtiin siinä ja sitten Anna lähti johonkin muihin hommiin, ja kysyi, että haluaisitko jatkaa semmoisessa liikennelähetyksiä tekemään. Mm -hmm. No, paskaaksi karhu niin. Ja siinä vaiheessa siinä jo rupasi rahakin vaikuttaa. Joo. No sit se tehtiin radioa. Siinä oli itse asiassa jossain niillä kohdilla, kun mä tein radioa, niin siinä oli joku vuoden ajan, että mä tein pelkkää radioa ja selostushommia ja noita, kun oli radiossakin, sit tuli jo siihen, että mulla oli perjantai, lauantai, sunnuntai. Niin sitten siinä niinku pystyi semmoista niinku Joo kun paramaa puoliskolla on vähän paremmat tiennästyt, niin pystyy jonkunmoisen <laughs> jo. kulissin rakentaa. Että tota, siinä se varmaan osittain myös se, että hirveän on mm. harrastaisi kaikki autoja, mutta mm. vähän tuommoinen laiskanletkeä ja Joo. vähän tämmöinen keikkaduunari, niin... Vaatii pelimerkkiä, kyllä. Kyllä se, kyllä se ja sä tiedät, sulla sitä kalustoa on, niin <laughs> no. se ei ole ihan hirveän halpaa se harrastaminen. Ei, kyllä siinä on Sä oot sanonut, minun aina naurattaa, kun sä sanoit, että lähdetään aamulla tehtaalle, niin joskus lähdetään aamulla, tullaan vasta aamulla takaisin, että sen se vaatii. Niin, niin no mutta sit, sit voi harrastaa. Joo, kyllä. Milloin, jos on aikaa sitten. Niin, <laughs> niin no, jos on mahdollista, mutta siinä, siinä on niinku. Mutta mistä me tähän mentiin? Niin, Siitä... että mi mistä siihen omaan liikennepodiisiin, mutta sulla oli nyt siis liikenneradio. Joo, me tehtiin Jussin kanssa. Mm -hmm. Tehtiin paljon. Kato, jossain vaiheessa se oli itse asiassa sitä aikaa, kun me nanan kanssa oltiin mm -hmm. niin tota, Jussi tuli sitten, Jussi oli silloin poliisi, ja Jussi tuli sinne, ja hän toi itse meille ruuvit, kun mä olin, minä olin ollut, molemmat lähtenyt autosta kiilevät. Jaa, joo, kuuntelin, viimeisessä jaksossa oli tarinaa tästä. <laughs> joo, Käännää joo. kuuntelee siitä on, ihmiset sen niin tii, mistä puhutaan. Joo, ja sitten niin niin, sit Jussin kanssa, ja sitten mä olin niin se, että tämä on ihan mukava poliisi. Tarvina, niin, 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 siis onhan se perus semmoinen, että ne on niinku, no et kyllähän mulle tulee tasaisesti palautetta, että miten se Jussi on niin virallinen. Mä sanon, että Jussilla on vähän enemmän kiinni siinä, että hänen pitää jollain tavalla olla virallinen. Joo, ymmärrän. Että mä voin poltella siltoa ihan rauhassa, mutta Jussi Joo. on kuitenkin edelleen trafikomilla hommissa, niin hänen Kyllä. pitää miettiä, mitä hän saa. Joo, ymmärrän. Niin tota, kyllähän me niin siitä asti, kun me sit tehtiin, sitten silloin tuli ihan lauantai liikenteessä lähes, nyt meillä oli legendaarinen Sanikar Centeri pääyhteistyökumppanina. Aha, kato, Lähti joo. suoraan ky vuodeksi meille yhteistyökumppaniksi, ja on maksa, makso laskut silloin radion suuntaan. Eli on Sanikar Centeri jotain hyvää tehnyt. Okei, okay, mulla, et onko mulla, mulla on... ollut joskus on ja sanit Trading, mikä se Sunny Car Center omisti, niin yhtä aikaa melkein kaikessa, tai suurimmassa osassa SM liiga oli Sunny Tradingin loko. on sitä rahaa joskus ollut. Mutta se on joskus sitten mennyt vähän vihkoon. Mutta mulla on, nyt, mä, on niinku, mä, mä, pidän niinku, mulla Sunny Car ja sanit Trading on niinku, mulla se tuo lämpimiin muisto. Joo, kyllä. Se on antanut tilille painetta. Niin, niin. No joo, osittain silleen, että ja tota, tehtiin Jussin kanssa liikennelähetys, sitten tuli uudet omistajat. Metroradio myi tai ei myynyt, vaan nelonen media osti metroradio ja sinne tuli uudet pamput johtoon ja ne halusi oma kädenjälkeen kanavaan niin ne pani kaikki vanhat juontajat pihalle siellä. Okay. Mä yritin vähän niiltä kysellä perään, mutta ei sieltä edes vastautu enää viimeisimpiin kyselyihin, niin mä sitten, että ei, sit, sit ei tarvita Leinosen Arto. Pitää ketunkin. Niin, haistakaa vaikka pasojevit. Mm. Niin tota, en mä niin kuin, minä en kerjää keikkaa, en ole ikinä ke, silloin kerjännyt enkä paljon sen jälkeen, enkä usko, että tulevaisuudessa paljon ke, keikkaa mm. Niin tota, sitten on Jussin kanssa tasaisin väliä aina puhuttu, että kun pääsisi takaisin. Ja Jussihan jonkun verran on, Radio Novallahan tekee niin noita asiantuntijaroolissa, okay. että kysytään. Ja tulee just niin todella tyhmiä kysymyksiä, mihin Jussi on ihan loppu. Joo, ja siinä, on, myös varmaan yksi syy, että miksei ei ole liikennepodisissa ollut liikenneaiheesta qa jakso Joo, Koska jo. Jussi on kyllä sanonut ihan suoraan, että hän saa vastata niin ihan tappu. Joo, saanut vastata. Että se, että miksi, miksi toi auto ajaa alinopeutta edessä, niin ei se Jussi välttämättä sitä tiedä. Se voi olla, että sitä ei tiedä moni muukaan meistä. Niin, säkin varmaan tosi ihmettelit tänne ajalle, että miksi tuo ajaa yli alinopeutta. Vaikka sulla olisi Jussin numero ollut, niin se ei olisi todennäköistä. Joo, tietysti. ei. <laughs> niin, tota, Sitten me ollaan Jussin kanssa vaan sitä puolta, että pitäisi ottaa, että pitäisi päästä takaisin. Ja yritetty vähän ja kyselty vähän sieltä ja täältä. Sitten hmm. mä oon niin Siis podcastit oli tosi uusi juttu, kun mua rupesi heti polttaa, että tätä mä haluaisin tehdä. Joo. Mut niinku joku kaksi tuntia sitten, tai jotain, kun me aloitettiin, niin mä oon vähän laiska ja letkeä ja semmonen, mm -hmm. niin mä oon sitä jahkaillut, ja mulla on vähän ollut jo laitteitakin, kun on noissa kuulutushommissa, noissa lentopalloissa, niin on, vähän, on mikrofonia, on ollut systeemejä, ja jossain vaiheessa ostin jo nauhuria, ja suunnitteli ja suunnittelija, ja taas suunniteltiin, ja sit tossa, jotain lokamarraskuu 2021 Jussin kanssa nauhoitettiin pari testijaksoa. Tässä sama se pöydän äärellä. Mm. Toisinpäin mä olin sillä puolella ja Jussi oli tällä puolella. Et nyt vähän niin kuin samalla lailla, että sä oot hosti ja vieraana. nauhoitettiin pari jaksoa ja niitä sitten vähän pyöriteltiin ja pikkasen koe kuunnellutettiin. Itse asiassa Revo muun muassa. Ja... ja... onkohan minäkin kuunnellut vai olikohan se ensimmäinen virallinen jakso, minkä laitoit minun mielestä ehkä jonkun on. No, kun mä... meillä oli semmoinen joku yhteinen, sinä, minä ja Jyrki oltiin siinä joku. Aivan joo, joo, joo. meillä oli joo, näitä jotain jutusteluja. Silloin, no, silloin, oli itse asiassa ensimmäisen kerran vitsi heitetty täky siitä, että mä tulisin tähän. Joo, kyllä siitäkin oli puhetta silloin. Joo, joo. joo. Nyt a, a, on vähän aikaa mennyt siitä ja <laughs> siitä. heti perään. Joo, no siinä sitten ruvettiin sitten järjestelemään ja suunnittelee ja laittelee ja tekee sitä hommaa. Ja, tota, sitten, sitten tämä meidän onnikoira. ni niin onnikoirallahan meni jalkarikki ja onnikoiralle tuli jalkaleikkaus sitten tammikuulle 2022. Ja sitten me sitä pyöriteltiin siinä vuodenvaihteen jälkeen. Oli taas hiljasta perinteistä omaa rakennusautoa ajellut tuossa viime vuosina nyt niinku oma, oma firman nimi muiden autoja. Niin tota, aina on vähän hiljaisempaa. No sitten oli se, että nyt onni joutuu leikkaukseen ja se ei saisi sitten yhtään, se pitäisi kantaa portaissa, onneksi se oli silloin aika paljon pienempi, mitä se nyt <tosilut> on, kun hetki sitten sen näit, niin tota, se oli sitten, sitten oli niinku se juttu, että joko meistä pitää jompikumpi jäädä himaa, tai sitten meidän pitää palkkaa joku koirahoitaja tänne. Joo. <tosilut> no parempi puolisko silloin työ, hän ei voi jäädä sieltä pois. No mulla oli töiden välinen ajajakso, <tosilut> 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 niin kuin mä tykkään käyttää tätä termiä, tota. sitten päädyttiin siihen, että no mä jään himaa sitten Onnin kanssa. Mm. No niin, jalka leikattiin ja sitten siinä, ja no sitten sit se oli se, että joka kerta kun liikahdit tuolista, niin se pompas pystyä ja lähti könkkäämään Joo, jalka perästä. lastassa. Niin se oli sitten niin kuin silleen, että mitä vähemmän liikkuu, niin sitä parempi sille koiralle. No ei se tietysti mulle mikään mahdoton ajatus olla ja pötkättää sohvalla tai tuolissa. Joo. No sitten mä olin, että nyt, nyt tai ei koskaan, nyt se podcast pitää saada ulos. Nyt ei ole mitään sel selityksiä, miksi ei. Joo. Koskaan aikaa. Joo. Ja sitten olihan siinä se, että sanotaan, että kyllähän nämä, nyt nämä seinät, mitä tässä ympärillä on, niin näitä kun kattelee, niin kyllähän nekin vähän rupeaa jossain kohdassa niin kuin ahdistaa niin, ja kaatuu. Niin, si että tulee rajaa vastaan sohvalla makaamisessa. Että... Niin, niin uskomattomalta, kuin se kuulostaa, niin ainakin pitää <hä> saada jotain aktiviteettia. Joo, no mulla sit, siihen kestää kaksi minuuttia ehkä. Okei, okay. no mulla menee varmaan kaksi kuukautta, mutta tota, mutta Mut kuitenkin sama, on sama, niin, sama numero, niin että sama kaksi. Niin sitten sit mä siihen rupesin tekemään ja sitten onneksi löytyi Jyrki, Mm -hmm. Viisas eli saatiin sitten nettisivut systeemit sitten itse asiassa kaik, ää, tota, Jengi podcastin. Joo. Atte ja Jonttu. No Atte on tuttu taas paremman puoliskon veljen parhaana kaverina. Me ollaan joskus menty Aten kyydillä itse asiassa <coughs> IFK edellisen Suomen mestaruuden ratkaisevaan otteluun, mutta okay. niin kuin tunnetaan, kävi jätkien kanssa juttelemaan. Vähän niin kuin, että mulla on podcasti suunnitteena. Sanoin, että voitko sä heidänkin studioa lainaa. Mä sanoin, että ei viitti. Tulee matkaa turhan paljon. Että mä hoidan itse. Mutta sitten tuli niin kuin, että mihin, mihin ne kannattaa laittaa. Joo. Ne itse ne, niin kuin materiaali, koska sehän nauhoitetaan. Ja sitten se pistetään nettiin palveluun, josta sitä sitten jaetaan RSS-syötteellä. Jos hmm. joku miettii, että miten se toteutetaan. Ja miksei jos Spotifyssa silloin, kun se julkaistaan. Koska siksi Spotify ottaa sen RSS-syötteen sitten omalla viiveellä. Joo. Mutta tota sitten ne systeemit oli, ja sitä ruvettiin sit naputtaa, ja sitten ruvettiin miettiä että Jussin kanssa, että nyt meillä on matsku. No sitten meille tuli kritiikki, että se meidän esittelyjakso on liian pitkä ja liian pitkävetäinen, että tehkää lyhyempi napakampi ja julkaiskaa heti ensimmäinen varsinainen jakso samaan aikaan. Niin silloin kun ensimmäinen jakso julkaistiin, niin ihan tuli kaksi jaksoa. No sitten me ruvettiin miettiä, että mikä viikonpäivä se on. No sitten mä sitä miettiä, että jos mä kesällä teen, mulla oli vähän ajatus, että ehkä mä teen kesällä jotain kisoista, mahdollisesti jotain, että miten meni viikonlopun kisa Joo. Ja mahdollisesti mainostan seuraavan viikonlopun kisaa. Ja mä lasken, että keskiviikkohan se päivä. Mm -hmm. Ja sittenhän se meni. Sitten me mietittiin, että no mikä keskiviikko se on siinä tammikuussa. Sitten me katsottiin, että no tossa olisi toi. Sitten katsotaan, hetkinen, keskiviikko. Toinen päivä tammikuuta kello ää, ja vuosi 22. Mm. Mä sanoin, nyt meillä on just se päivämäärä on selvä. Se on toinen toista 22. Ja sitten mä olin, että monet se julkaistaan. Mä olin, että no 222. Totta kai. Yöllä. Joo. No siitähän saa ihan hauskan näköisen banneri. Mm -hmm. Siinä on hirveän paljon kakkosia. No sehän ei onnistunut itse asiassa sen busproutin kautta, minkä kautta nämä RSS-syötteet menee. Sieltä pystyy tunnin laittaa. laittamaan. Joo. Eli ensimmäiset jaksot mä voin nyt julkaista vähän, vuode, vähän, yli vuosi sen jälkeen, kun se ensimmäinen jakso on julkaistu. Ensimmäiset jaksot oli 0200. Joo. Mut, <laughs> mutta kuin... toinen toista 22 kello 2200. 22, Joo. Ja se on sitten jäänyt. Mm. 0200. Joo. Joka keskiviikko. Joo, se on. Mä yövuorossa aina, niin tota siinä vaiheessa, kun rupeaa oikeasti väsyttää, niin tulee sopiva aika uusi jakso. Piristääkö se? Kyllä. No, Okei, okay, hyvä. Kyllä no. se tota, monestikin, no mien siis paikallaan ole, koska... No, niin, <laughs> Mutta siis tarkoitin, niin, että töissä, jos me on paikallaan, niin minä kuuntele, koska silloin se tarkoittaa, että me on tietokoneella. Joo, silloin jo, mulla on sama homma podcast. Sitten At... me lähden liikkeelle ja teen jotain, mulla on joku homma menossa siinä, niin tota, mulla on peltorit päässä, jos on radio, tai siis puhelimen bluetooth, ja Joo. sieltä se tulee. Sitten me saa olla omassa rauhassa, niin me siis tykkään tehdä yksinään ja kuunnella sit jotain siinä. Joo, mulla, mulla on myös silleen, että mulla on podcasti on niin tuote. Joo, se mulla... on sama muuten meillä tuossa autolla liikkuessa. Niin... Toi on, niinku, toi on, mulle sitten taas nyt, kun tässä on ollut tässä töiden välistä ajanjaksoa, nyt taas hetki aikaa. Mm. Hitto, Hittoa tuskasta, että saat ne podcastit kuunnella. Ei ole montaa podcastia, mitä mä haluan kuunnella. Niin keskittyminen ei riitä siihen. Se on sama ongelma. Siksi Sitten siinä rupeaa kännykkään näppää ja sitten taas mietit, mitä ne on viimeisen kymmenen minuuttia jutella tässä podcastissa. Joo. Mutta sitten kun ajaa autoon, niin se on hyvä. Silloin se kännykkä putoo pois, silloin keskitytään enemmän siihen ajamiseen. Kyllä. Se tulee, Autostereoiden kautta tai sitten se tulee Bluetooth-handsfreeen kautta tai jostain, mutta sitten se on niin kuin... se siinä toimii varmaan siksi, että jengi kyselee niitä pitkiä jaksoja ja ne tykkää siitä, koska ne töissä niitä kuuntelee ja monet tekee semmoista hommaa, että niillä on vaan niinku aikaa keskitty kuuntelemaan. Joo, siis se on ollut hauskaa. Toisaalta mä oon sitä miettinytkin, että kun aiheena, aikana kumminkin on liikenne ja autot ja moottoriurheilu, niin me niinku oletaan ja niinku sillä tavallaan toivonutkin ja on ilmeisesti onnistunutkin se, että, et rekkakuskit löytää se homma. Joo. Koska mä, mä oon niinku itse sen verran autoa ajanut ja kirjonnut, että kuinka sontaa musiikkia tulee radiosta. Joo. Ja sitten sitä mainoksen mainosta ja sitten semmoista mukapirteitä tarinaa ja sitten mainostetaan niitä niitä seuraaviin, niin kuin tuossa aikaisemmin kyllä. puhuttiin. Niin ei sitä sontaa jaksa kuunnella. Ei, kyllä se niinku erittäin lyhyt aika on, jos sitä niinku, jostain Niin sitä. se, että sitten se, sit se podcastin kuunteleminen, sehän on ihan hauskaa. No okei, okay, alkuvaiheessa mä olin sitä mieltä, kun Jussin kanssa aloitettiin, että podcasti on 45, 45, 45 minuuttia viivat puolitoista tuntia. Mm. Se on siinä se annos. Ja jos tulee pidempi, niin vedetään seuraavaa osaa. Joo. No sitten se oli osittain vahingon kautta, mulla on yksi viikko jäänyt välistä ton vuoden aikana, mulla oli korona ja mut lähti ääni pahasti Amerikan karsoon jälkeen, sieltä otin tuliaiseksi korona. Niin tota, en vaan saanut itsestäni ääntä ulos, niin jäi yksi viikko välistä. No mulla oli silloin selkeästi puukattu, että siinä puhutaan muumin kanssa Suomi Driftingin historiasta, ja seuraavalla viikolla puhutaan muumin kanssa Suomi Driftingin SM-kaudesta 2022. Ja sitten seuraavana viikonloppuna alkoi kausi. Mm -hmm. No, eihän sitä historiaa voi puhua sen jälkeen, kun ollaan puhuttu. Niin sitten se oli pakko liittää siihen yhteen ja sama Joo. No tuli ensimmäinen yli kolmen tunnin jakso. Aikaisempi pisin jakso oli joitain minuutteja yli tunnin. Eli tehtiin semmoinen yli 200 prosenttia lisää. Joo. Mä olisin, se, että ei tätä kukaan kuuntele. Miksi näin pitkään jaksoa? Ja porukka laittoi palautetta, voisi olla vähän vielä pidempiä, että kuin duunipäivästä kumminkin, että eihän tämä kuin safkiksi asti. Kun me mietin sitä, kun se tuli, ja me katoin siinä Spotifyssa sitä, että hetkinen, pitääkö tämä nyt paikkansa, että onko tähän jäänyt vaan niin mustaa loppuun. aika pitkä jakso, jaksankohan kuunnella. mutta siis pointtihankin siinä, kun se voit pysäyttää ja jatkaa. Niin se Spotify, kun se muistaa sut. Joo. Se Et se, niin että, että sit, sit jos olet foliohattu ja kuuntelet leiska.fissä, niin se voi sen hukata, mutta sitten kirjoitat siihen röökiaskin kanteeseen, että mihin, minuuttiin asti kuunnella. Ja kelaat sitten sinne. Joo. Mut joo, pitkät jaksot siinä toimii ja tota, <köh> jengi on aika hyvin vissi tykännyt siitä. On se siis niin ku joulun alla tuli tehty se spesiaalijakso, mikä sullakin on vissiin vähän kesken. Joo, se on ainut jakso muistaakseen, mikä mulla on kesken. Se oli 10 tuntia 49 minuuttia vai 48 minuuttia, mutta pikkasen vajaa 11 tuntia. Joo, se okay. oli sanotaan, näin, että se oli itse tuotannolla ja sanotaan mun kolmen markan tietokoneelle, millä mä teen editoinnin. <laughs> se oli sillekin vähän kova pala. Joo, se on hankala pureskella sen, se, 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 se sitten kun se oli vavi muodossa, kun mä sen nauhoitin, niin sitä oli yli 400 megaa sitä materiaalia. Joo, ja se e on ääni niin äänitiedostona, niin se on järkyttävää. Siinä, niin, siinä se on ihan pelkkää Joo. ääntä. Kyllä. Joo, videona se ei ole mitään, mutta tota, ääni pelkästään, niin se on paljon. No se, sen sitten, kun sinne sai vihdoinkin rouskutettua tuo, tuo mun vanha mikromikko, vai mikä se, ei se, ei se nyt ihan ole, mun melkein, ni niin pakettiin, niin tota, se oli hurin mun mielestä Yksi on ainakin laittanut mulle palautetta. sanoi, että meni kerta naukasulla. On kyllä, on, on raju. On siis, kyllä se on niin kuin hatun noston suoritus. On. Joku jaksaa kuunnella. Okei, sehän oli tietysti. Öö, oliko se 19 mun lisäksi? Muumi. Ja sitten mä rupesin Suomi kuskeen vaan, ketkä, mm -hmm. kenet kyseli kuulumisia. Ja sitten loppuviimeen kesken viimeisten nauhoituksen selvis Drifting ja sm niin vielä otin sitten Veikkasen Janne sinne ihan viimeiseksi kertomaan SM-kuviosta. Ja sitten sen niinku taputtelin kasaan. Mutta mä olin vähän silleen, mä ajattelin, että nyt on porukalla joulun pyhiksi niin, Ja kun mä ajattelin, jouluaattohan oli lauantai, eikö se Joo. No se tuli keskiviikkoaamuun, mä sanoin, että teillä on joulupöytää, niin aika moni kuittas mulle, että tää loppuu ennen joulupöytää. Ah, okei. Okay. No totta kai loppu. Mm. Pitää se nyt heti kuunnella. Mutta kyllä tuli, joit, joku kuva kuvia sieltä, kun joulupöydässä kuunnellaan. Siellä oli ollut vähän mummat ja mammat vähän katsellut, mitä täällä tapahtuu, mikä täällä kuuluu. Sanoit, että leiska, leiska pisti haasteen, että pitäisi joulupöydässä kuunnella podcastia. <tum> <Kaikenlaisia tum> siis joo, kaikenlaisia haasteita. Olihan noit jotain kisakoosteet sitten, niin siellä oli pisimmät, oli kato niitä yli seitsemän tuntia. Joo, <tum> kyllä me muistan, että siellä on... on niistä tykättiin ihan törkysen paljon. Sitähän sitä pitää tehdä, mitä jengi tykkää. Niin, ja kun mä tykkäsin tehdä. Kivahan se on kysy-, kysy niin, ja niin, tämäkin pointti kyllä, unohtamatta sitä. Joo, mieluummin. Mä oon ollut vähän semmoinen mm. Auktoriteetti auktoriteettiongelma, ja myös se ongelma, että jos mulla homma rupeaa, joku homma rupeaa niin kuin korpeamaan, mm. niin mä en sitä hirveän kauan kato. Siksi mulla ei kyllä hirveän montaa pitkää työsuhdettakaan elämässä. <laughs> mulla on vähän sama juttu, että me on niin näissä hommissa päättänyt, että mie niinku teen näitä juttuja, vaan sellaisia, mitä minä haluan tehdä. Et mulla ei ole yhtään haastattelua sellaista, että joku olisi niinku sanonut, että tee se, ja myös olisin sanonut, että no pakkahan se on varmaan tehdä, en halua tuonkaan jutella, mutta teen. Ei ole sellaista. Niin, että tännekin tulit ihan niinku omaehtoisesti. No vaikka, vaikka on ehkä monen hankala uskoa, mutta <laughs> tuli no, mennään sillä illuusiolla. <laughs> <laughs> mutta siis tota... niin se, se, niinku, se, eihän se podcasti mielellähän mä juttelisin edelleen liikenteestäkin. Mm. Yksi mikä on ihan siisti, niin on se tavallaan ihan hauska jutella jollain tavalla autoista. Mä en ole vielä oikeastaan kulmaa löytänyt. Ah, okei, okay, joo. Et onhan se siellä edelleen lukee. Mm. Liikenne, autot ja moottoriurheilu. Joo. Tämä on se, millä se mennään. Joo. Porukka sanoi, että nimi pitäisi vaihtaa, että sehän pitäisi vaihtaa se joksi drifting podiisiksi tai joksi mutta Mä sanoin, että mennään nyt toistaiseksi tällä. Joo, kyllä. Ja on sitten nyt nimellä menty brändätty, niin eiköhän se nyt pysy siinä. Joo, emme usko, että sillä on mä sitten niin kuin... taas niin kuin... Ja sitten on se vanha sanonta, että ei nimi miestä pahenna, niin varmaan se siinä... On, no, onko niin, niin kuin... Ei, en mä sitten. Ja sitten taas toisaalta, kun me mielellään kanssa... Me niin kuin, jos nyt puhutaan niin täydellisessä maailmassa tai silleen niin haavamaailmassa, niin mä niin näkisin, että tätä voisi tulla kaksi jaksoa viikossa. Sitä mun podcastia siis. Ei mm. tätä sun, mä, sulla, on Sulla no, vähän sun muutakin Niin, mutta sille, siinä kohdassa se voisi olla mahdollista saada siihen Mm. Tai siinä kohdassa se on pakko mennä siihen. Kun porukka mulle sanonut justiin, että on kyllä hyvä, että saisi tulla useampi jakso viikossa. Joo. Mä sanoin, että nyt mennään ihan siinä kipurajalla. Että kyllähän sitä moni ihmetteli, että kun kisa loppuu sunnuntaina kello kuusi illalla, mm. niin keskiviikko yönä 0200 mulla on seitsemän tuntia materiaalia. <laughs> niin, se ei ole ihan itsestään toteutettu. Siinä sanotaan näin, että kyllä tuo parempi puolisko kanssa, se ei ihan hirveästi ollut kesällä niin kuin ihan liäkäis Se on tiistaa illasta. Joo. Että se, että kun mä tulin sieltä maansiirtohommista, onneksi nyt oli Helsingin kaupungin hommissa, niin siellä sai levättyä, niin kuin kerättyä voimia siihen. <coughs> ja sitten se oli yleensä se tiistai keskiviikon välinen yö, niin kyllä se oli siellä, pahimmillaan olisiko ollut joku vartti yli yksi yöllä. <coughs> <coughs> että mä sain sen tiedoston odottamaan sinne kahdelta tehtaalla olevaa putteenverttiä esimerkiksi, <coughs> <coughs> että <mä> pääsee kuuntelemaan. <coughs> kyllä. Niin siitä kun laittaa kellon soimaan, niin vähän yli neljä tuntia, kun kello soittaa sitten omalle tehtaalle. Joo, se... Niin se oli se ainoa lohtu, oli siksi, että mä olin siellä kaupungin maasiirtohommissa, niin siellä ei se, se, niin se tehtaan, te, tehtaan kello ei lyö hirveän tiuhaa tahti. Joo, ymmärrän. Niin se vaan, että kivahan se olisi tehdä se naksun isommaksi ja porukka just sanoi, että voisit käydä paikan haastattelemaan, tai voisi Jussi tulla useammin paikan päälle. No sekin on tehtävissä, mutta meilläkin on Jussin kanssa 50 kilometriä matkaa. Joo. Ja sitten se, että jos me halutaan tuntina ottaa juttu ja Jussi tulee tänne, niin se on kolmen tuntia, niin kuin jos se vedetään ihan Kyllä. kireellä kaavalla. Niin se on kolme tuntia ajasta pois. Mutta se, että sitten kun onneksi nyt on hyvä mikseri, millä nyt tämä itse asiassa ääniraita, toivottavasti tämä nyt tulee sullekin hyvänä tämä niin. ääni, niin otettiin itse asiassa Laina, lainasin, niin kuin sanoin, että tällä voidaan nauhoittaa, niin ei ole pakko käyttää ja. Joo, ja tällä on niin kuin miellyttävää tehdä tätä, mutta yksi juttu tässä on erittäin outoa, kun me kuuntelen näistä luureista sun ääntä, Joo. niin musta tuntuu, että me kuuntelen sitä sun podcastiin. Ja sitten me tajuan, että hitto, mun pitää sanoa tähän väliin jotain. <laughs> niin sä et ole mutta no, onneksi ei ole sitä ongelmaa, että mä en, mun loppuisi puhe. Joo, ei me voi pitkään kuunnella sitä aina muistaa havahtua varttitunnin päästä. Että ai niin, joo, joo, minun piti kysyä jotain. Mutta... Tuota. Joo, joo. Mut hei, pidetään pieni paussi taas joo. ja jatketaan sitten tästä.